Moro moro. Tuossa katsoin tuota tätä Nea-liveä, missä oli Bodyki. Mä oon oikeesti ruvennut naurattamaan tuo, kun kaikki salaliittoteoreetikot vetää aina, että valtiolla on tämmönen ja tämmönen suunnitelma ja siinä on poliisi ja armeija mukana. Onko muuten kukaan koskaan oikeesti miettinyt, missä on Suomen armeija? Eihän itse siellä varuskunnassa tai siellä armeijassa, sillä hetkellä palveluksessa, niin eihän siellä ole tuhansia, jotakin kymmeniä tuhansia ihmisiä. Suomea ja armeija on reservissä. Miksi te koko ajan hehkutatte, että armeija on tässä näin? Siis Suomessa on armeija, se on reservissä. Se aktiivinen palvelusväki, niin se on minimiosa siitä, mitä oikeasti on Suomen armeijalla käytössä, on reservissä. Onko ne kaikki reserviläiset ja onko kaikki Suomen kansa, niin onko se näissä salaliitossa mukana? Siinä niin pikkusen miettimistä kaikille salaliittoteoreetikoille. No niin, hei.